No, jos mun pitäisi tiivistää hänet yhteen sanaan, niin mä sanoisin mielipidevaikuttaja. Kansanvalistaja. Muusa. Aika monta tärkeää juttua on saanut ihmisille tauttua päähän. Täytyy olla ymmärrettävä, että viesti menee perille. Toisto on tosi tärkeää. Toisto on tosi tärkeää. Toisto on tosi tärkeää. Tuossa on lottovoitto syntyä Suomeen. Torstaisi hernekeittoa, pannukakkua. Yleensä tavallinen kohtaaminen on siis ihan tällainen, että tarkastetaan, että onko asia jo mennyt perille. Joo, useinhan se on. Ja jos ei, sitten vaan yritetään saada se ihmisen päähän. Onnistumisia. Mitäs niitä nyt on? Esimerkiksi tää hauki on. Kala. Niin, tai että hampaat pestään. Aamuin illoin. Nää on niitä, mitkä on menneet perille. Epäonnistumisia. Totta kai niitäkin on tullut. Täytyy olla ymmärrettävä, että viesti menee perille. Toisto, toisto, toisto. Nyt on käynnissä hyvä projekti. Oikein kiinnostava, oikein haaste. Tosi yksinkertainen asia, mikä pitää takoa ihmisten päihin. Ihan tällainen perinteinen 3 sanan rimpsu. Eli DNA on edullinen.